Kello on vähän vaille 6 ja tällähän tuntuu ilma jo jopa niin lämpimälle, -7 asti. Joo, ei haittaa kyllä yhtään. Sehän oli nohevana vastapäin kuski. Tuli jo vastaan tuossa. Ei se mitään. Hyvin sä ajoit. Täällähän on vielä kaivinkone kaivamassa maita. Kymmenen yli 7. Siellähän on jo auto oottamassa. Ei vielä pitäisi olla, mutta kyllähän se arvoa. Joo, sinnehän ne pitäisi kaikki laittaa. Siinä on onneksi kalliota alla tulee. On niin vähän tilaa tuolla, että jos autokin vielä saattuu. Just nuo. Sehän alkoikin tuolta toisesta päästä, pitää siirtää koneet. No niin, taas on siirretty koneet takaisin. Ei olisi mennyt 16 tonnia painoa. Jaa, eipä ne äijät lähde edes kahville. Tulee kiire. 2 päivässä. No, ei se mit. Tulikohan tässäkin taas tuo urea-ongelma? Siellä on punaista kolmiota ja punaisella ja Supercar Reduction, because of the exhaust. Joo, sama homma. On nämä niin ihmevehkeitä ja miten se meni, että sekään ei se lämmitys, ulkoinen lämmitys varmaan auta mitään. No en tiedä, nämä on näitä saada. Sinnehän se olisi ensimmäinen menossa paikalle. Sieltä tulee Liipperi huoltoukko. Kattelee vähän tota ureavehettä. AdBlue System. Joo, se oli tuolta AdBlue-säiliöstä pamahtanut letku irti ja eikä saanut painetta, mutta ei ehtinyt vielä tulla vikoja. Ei ehtinyt laskea tehoja ja tämmöistä. Eikä se letku ei vissiin niin vaikutakaan siihen, mutta jonkun verran. On sitä kaiken näköistä. Aina oppii uutta ja toisesta päästä sitä jo rupeaa unohtelemaan. Just joku kysyi Facebookissa, että kun niillä oli joku vika kurottajansa, ei lähtenytkö moottorista käyntiin ja ylävaunusta ei. Mä oon joskus semmosen korjannut, mutta ei nyt muista, että mikä siinä oli vikaan. Jaa, pojat toi mulle aamu. Onpa hyvä.
Eli tyhjäkäyntihän on pahinta paskaa näille AdBlue-vehkeille, niin tuosta vähän kaasua. Tuommoiset kierrokset ja tuosta noin. Tuli tommonen plussa tuonne ja nyt ei tarvi painaa kaasua sitten. Tuolla ei huuattelee välillä. Siinä menee viimeinen kivi tälle päivään paikalleen. Kierretäänpä vähän tuota konetta. Pari metriä tuohon jo rekkamiehillä helpompi tulla tuohon. Vie. Päivä täys. Meni vähän yli töiksikin, mutta ei se haittaa. Huomenna jatketaan vielä. Siinä päästään tälle päivään. Eipä sitä... Tää ei koittaa jaksaa viikonloppuna tuota mukua korjailla, niin... Katsotaan mitä sitä veisikö se huomenna hallille vai... En tiedä vielä, mutta huomiseen.